Eikö pane pohja pakkasi? Eikö poika pane? Ui kaunistus. Täällä oli muuten vähän puolella. Siellä on se rantoputki. Täällä minä istun mun koivuun. Tuleeko vesi? Vaikka olisin ensimmäisen kauden kansanedustaja, niin on aina tottunut niin saman tien hihat käärimään ja ryhtymään hommiin. Sinun tärkein tehtävä on tehdä päätöksiä. Mitä NATO-kalusto maksaa, NATO-leimakalusto kyljessä lisää aina hintaa, että Suomi on tehnyt hyviä kauppoja. Panssarivaunu kaupoista on saatu halvalla hyvää kerrankin. Ensimmäiset ei vihreät. Kansanedustajaehdokas Kimmo Tiilikainen, mitä aiot kansanedustajana ajaa Parikkalan hyväksi? Parikkalan hyväksi tarvitaan tietysti tuo rajanylityspaikan eteneminen, mutta ylipäänsä, että maaseudulle saadaan työpaikkoja. Meidän pitää käyttää metsiä nykyistä paremmin energiaksi ja sitten maatalouden turvattava se, että suomalaista ruokaa käytetään Suomessa tarpeeksi eteenpäin. Kiitoksia, onnea matkaan. Kiitos. Kansanedustajaehdokas Jukka Vuorinen, mitä aiot tehdä Parikkalan hyväksi, jos pääset kansanedustajaksi? Jaa, mitäs me nyt tekis? No silleen, että pidetään täällä palvelut niin kuin koko Suomessa kaikilla maalaiskunnissa. Millä keinoin ne tietää? Silleen, että niitä ei keskitetä kaupunkiin. Onko rajaylityspaikka yhtä tärkeä mielestäsi? On se, jos siihen vaan on rahaa. Jostain pitää sekin raha löytyä. Kiitos. Kansanedustajaehdokas Ari Torniainen, mitä teet sitten, jos pääset eduskuntaan, niin Parikkalan hyväksi? Tietysti se, että Parikkala haluaa myöskin tuon kansainvälisen rajanylityspaikan, niin on viemässä sitä asiaa eteenpäin. Ja sitten se, että täällä Parikkalassa voi edelleen asua, elää, yrittää, opiskella, käydä koulua ja tehdä töitä. Haluatte sen tehdä ehdottomasti, että Parikkala on edelleen itsenäinen ja elävä kunta. Kiitoksia, onnea ja menestystä. Kiitos. Siisti ihminen, että